niin, ryhmäliikunnat vedetty. Oli kyllä ihan sairaan hauska tunti. Meillä on kyllä... En pääse täältä ulos, mutta siis joo. Meillä on ihan sairaan kiva ryhmä tuolla noin. Se on kiva aina tuosta mennä tänne vähän vetää liikaa. Mut joo, tää sää ei oo kyllä niin hirveen kiva, että vettä tulee niinku laakana joka suunnasta. Joo, ette arvaakaan mihin on nyt menossa. Oottakaapa vaan. Tässä. Täällä taas. Ei muuta kuin uusinta kierrokselle. Kohta mennään taas visailemaan vähän 10 000. Stikki ja Meitsi ja Ansku ja Eero ja Keränen puuttuu vielä. Viimeksi mä olin tuolla Alakopissa, nyt mutta isketty tänne. Niin kun tää huimaa. Jos mulla menee tää peli perseelleen, niin se on tää korkein paikan kammo. On tosta niinku... Ja mä oon ensimmäisen vastaamassa sun jo. Pist helppoa.